Ei ole vielä ollut täällä meressä. Nyt mennään. Tää on meri. Me vaan. Mä jo katsoin, mikä merielukka. Vähän eri efekti kuin Lavijärve. Tai Pyyterissä. Niin. Okei, nyt tuli vähän viimeinen kerran, kun tultiin tahtyvemmän voi niin. Aallot. Mihin sut tälee sua tässä? Suolasta tää kyllä on. Kyllä tää suolasel maistuu. Korallia. Katos tossa. On. Tää on tää korallia. Kato, täällä on koralli. Joo, varmaan onkin. Simpukkaa. No ei, ei tää taas oikeesti oo kymmenä enää vaan. No, vähän loittaa. Jos sä jäät seisoo tähän just missä ne murtuu, niin ne heittelee sua aika hyvin. Vähän pitemmän. Kato, tässä ne ei enää heittele. Sitten ne on vaan tälleen. Ne on vaan tänne loiva tänne nostoon. Nyt tuli auto tässä. Tää on auto. Noin. Se ei heitä sua tässä niin paljon. Viu. Noin. Ha ha ha!